essere a Knark till mindre åriga. Sun tehtävänä on soluttautua venäläiseen huumeliikaan, joka tuo Suomen heroiinia. Olist. Mä oon niin pulassa. Miks sä haluat auttaa mua? En mä halua pelkästään sua auttaa. Hello, hello! Sergei. Little present from Finland. Oh my god. Nostrovia. Stop. I know. You cover my back, and I cover yours. En snut. Trodde vi skulle dela. Trodde du att vi ska dela? Vad sa du där? Are you crazy?